Siis kulmaa. What? Eiku, ja toho. Ei vaan. Ei. Tohon tulee jotain, tohon noin. Mutta mikä? Tätä se ei ainakaan antanut siihen. Jep. Tosta puuttuu se yksi. Mut ei se kyllä anna sitä tohon. Pitäisköhän tässä nyt sitten tavallaan niin kun ehkä ampua uusi nuoli. Voisko se olla niin? Koska se ei anna tonne mitään. Kokeillaan nyt ampua. Uusi nuoli. Mihin se sit... Ammuttaisko se uudestaan tonne? Joo, ei se hyödyttänyt mitään. Mikä... Kone. Koska toi oli tossa. Tuolla on jotain. Mikähän... Katotaas toi. Katsotaan uudestaan tää. Se niinku laatikkoon viittaavaa. Ei oo toi. Voi, ei se kyllä tääkään voi, ei, ei se anna siihen sitä. Tässä palanen nyt löytää tonne. Eli pitääks mun nyt sitten niinku uudestaan käydä se. Eli onko tässä nyt se vihje tavallaan semmonen, että ne... Kun siinä oli ne... Punaiset tota niin... Kivet, värikivet. Et niinku jättää kulmasta ja noi kaksi valittematta. Sikkö se antaisi, eli pitäisikö mun nyt periaatteessa mennä uudestaan se... Tohon peilille ja avata se. Joo. Eli mennään tolla periaatteella nyt sinne. Jolloin me saadaan se... Toi. Ja... Toi. Toi saadaan kyllä kohta, mutta katsotaan tämä ensi. Eli se oli... What? Ei vi... Voi pitäisikö toi nyt laittaa sit... Joo, tää missattiin. Tää missattiin nyt. Tät löytyy. Miekka. Vanha miekka. Onks tässä mitään? Ei. Ahaa, eli tää tulee siis joo sinne. Joo, aivan. Eli se tulee sinne päälle. Käydäs... Jos oli toi ja noi. Joo.
Elikkä toi. Toi. Sit saadaan se miakka sinne sen. Ja päälle sit. Jos nyt hyvin menee, niin sieltä saadaan se puuttuva kemi. Sieltä. Eli toi toho. Joo. Okei. Okay. Joo, tuolta saadaan toi kemi. Ja sitten mennään. Pistetään noi taas noi tuolta. Takaisin. Eli tuo... Eiku hetkone. Eiku eihän mä voikka vielä sitä laittaa, niin totta kai. Eiku siis, joo, pitäisi laittaa, kyllä. Aivan. Toi. Kyllä. Katsotaas muuten. Tälläkin on joku virka tässä sitten, mutta... Joo. Juu, se laitetaan se... Mä veikkaan, että se vihje on tohon. Joo. Noin, eli se meni... What? Aha. I see. Mikä tää on? Oho. Toi vaatii avaimme. Pyöreen mallisen. Mulla ei nyt oikeesti mitään hajua, mihin tää tulee. Ei niinku, ei mitään käsitystä. Johonkin se tulee, koska tossa on niinku koukut. Pakko kattoo. Miten sä... Eli tarkoittaako se nyt tätä? Jaha. Tällä siis sytytetään tuli, okei. Noni, lopultakin. Jaha. Katse kohdistuu taas tähän. Eikö se anna? Pitäisköhän tuolla... Pitäisköhän tuolla pyssyllä nyt ampua? Kokeillaas. Eli pitäis... Jos ampuis... Tuohon mikä on korkeammalla. Ja menikin vielä oikein. Sieltä löytyy lisää kirjeitä. Sieltä löytyy tommonen.
Jaha, se niinku vähän meni vahingossa siitä, mutta... Eli tohon vaatii siis jonkun palasen. Toi viedään nyt sinne, mikä lattialla oli se tonne. Se toi kuuluu toho. Pitääkö pyöräyttää? Ei. Pitääkö laskea kansi? Ei. Ei kun pitää. Joo. Tämä on avain. Menisikö se toho? Menee se. Kyllä. Okei. Sitten ratkomaan tämä. Mistäköhän tää... Ei oo totta. Tota noin. Vähän veikkaa, että tästä puuttuu joku muukin juttu. No pitäis periaatteessa saada näihin pysymään noi pienet nuolet. Vai ei? Tää on nyt aika mysteeri tää kohta. Juu, tää on niinku... Tässä on joku kombinaatio, mutta mikä? Eiku jaa. Ei ne pitää saada. Joo, se varmaan. Juu. Kaikki pitäis saada toho punaiselle alueelle. Juu, sitä tässä haetaankin, että... Tossa! Ei! Noni, huhhuh! Sit noi pitää mätsätä noi. Noi. Tää oli taas tämmönen... Vähän kinkkisempi. Siunakko. Human skull. Mitäs tuolla? Ja ei mitään. Joo, toi menee muuten nyt sinne seinälle, eli tonne. Toho ja sitten tosta. No, noin.
Tää nyt näyttää siltä, että me päästiin tää huone läpitte, koska toi toho. Siis pitää enää se. Joo. Kyllä. Ei. Tuisko se... Ei tu... Tosta se tulee. Jes. Ovi auki. Noni, se oli siinä. Chapter 3. Mielipiteitä. Oli yhtä haastavaa, mitä se kakkonen oli, se laivahuone. Tässä niinku... Tässä piti pari kertaa käydä siinä peilin luona kääntämässä ikään kuin se... Tai miten sä sanot, se muutti muotoonsa se pieni... Tota niin toi... Voisko sitä nyt torniksi kutsua vai mikähän se olisi? Mut joo, tästä on hyvä jatkaa chapter 4 pari. Siitä saa sen nähdä, millainen sieltä tulee vastaan sitten, kun tää kolmosessa tää alku oli vähän jännempi, että piti avata se, että se NS-ovi kaatui siitä. Joo, nää on tämmösiä kivoja pieniä lisäyksiä näihin peleihin. Tekee paljon viihdyttämämmä näistä. Mut joo, ensi jaksoon.